Joo, se on S-rapin kuningas. Ylös aamulla olla helveti pirtetä ja lähetään viettä uutta päivää. Mennä uutta biisiä tulille ja rappisana tulee päästä vaan suoraan susta ulos. Joka päivä sanoja kirjoitan ihan keskittyneenä, enkä ikin keskity mihinkään muuhun kuin sanoja kirjoittamisen, koska tämä on mun tuleva elämä. Enkä halua mitään muuta kuin tehdä tästä mulle työn ja viettä elämää ihan normaalisti ja tehdä sanoja ja räpätä ne ulos YouTubeen ja olla vaan. Mutta räppi on mun elämä, tästä tulee mun työ, ihan varmasti tulee. Ja aion panostaa siihen, että saan tästä mun elämäni, enkä luovuta koskaan. Kiinnostuin räpin tekemisestä, niin silloin mä teen räppiä, enkä lopeta heti. Kun kuuntelin räppiä pienenä paljon, niin aloin sitten miettimään, että mäkin halusin olla räppäri. Ja tässä mä oon, teen räppiä, jos sanotan ja kadotan ne ite YouTubeen. Aina aloitan uudet sanat seuraavan biisin jälkeen tai kesken. Räppi on mun elämä, enkä aio lopettaa sitä, kun teen tästä itselleni työn ja lyön ne sanat itsestäni ulos YouTubeen. Täytyy vaan toivoa, että pystyis alkaa tienaamaan rahaa tällä työllä jossain kohtaa. Mutta räppi on mun elämä, ikuisesti aina mun sydämessä, enkä lopeta tätä koskaan.